USA asuu noin 10 miljoonaa puolalaisperäistä asukasta. Ja täällä jopa 30-luvulla laulettiin, että Yhdysvallat on maanpäällinen taivas. Mikä on Yhdysvaltojen merkitys Suomelle? Kyllä Yhdysvallat on meidän erittäin tärkeä, toivottavasti myös hyvä kumppani siinä, missä me tietysti Venäjän naapurina korostamme Venäjän asemaa. Yhdysvallat, vaikka etäämpänä onkin, on sitten monessa kuitenkin maailman veturi. Se kannattaa aina muistaa. Jos otetaan ihan yksinkertainen tieto, on meidän viennistämme. Itse asiassa Yhdysvallat taitaa olla neljännellä sijalla. Sitä ei sillä tavoin aina tiedostetakaan. Nyt sitten tuon Obaman tapaamisen aikana Tukholmassa kävi minusta varsin selvästi ilmi hyvin mielenkiintoinen, varmasti Obaman demokraattien ja ehkä laajempienkin piirien ajattelu Yhdysvalloissa. Siellä on havahduttu tähän pohjoismaiseen malliin, vaan paljon tällaisessa softapuolessa. Mutta myöskin ihan aidosti halutaan juuri sillä puolella pitää yhteyksiä. Sitä on tämä dialogi, josta Suomessa on jonkun verran puhuttu, ja toimiakin yhdessä monilla sektoreilla tätä pohjoismaista yhteiskuntamallia ja yhteisömalliakin selvästi arvostetaan. Ja siinä meillä on tärkeää kumppanuutta Yhdysvaltojen kanssa. Puhutaanpa hetki YK:sta. Millä mielellä te olette seurannut Lähi-idän?